Tänään päästään ajelemaan vähän eksklusiivisempaa ajoneuvoa ja ei muuta kuin hypätään kyytiin. Siellä se on. Maybach EQS 680. Ovikin sulkeutuu automatic. Pitääkö täällä pitää turvavyötä kuitenkin? On jalopuuta ja nappanahkaa. Ja on kyllä miellyttävä penkki. Melkein voisi istua. Kyllä. Ja täältä löytyy ylimääräisiä tyynyjäkin. Ai että. Tää on nyt niinku sellainen takapenkkiautojen aatelija. Parhaasta tehdään paras. Vielä parempi, niin sitten laitetaan Maybachin logoja vähän ympäriinsä. Ja miten sä sanoit? Kaikki tehdään vielä vähän paremmin. Ja materiaali on vielä vähän enemmän ylähyllyltä. Niin. Nyt ei ole kyykkymateriaaleja tässä autossa. Ei tässä ei ole sellaisia ollut. Vain suoraselkäisiä materiaaleja ja sitten niitä suoraselkäisiä materiaaleja, mitkä otetaan tikkaiden kanssa sieltä ylä. Täältä sitten löytyy myös samppanjalasin pidikkeet. Ja tietenkin kylmälaukku tai kylmälokero. Mikä täällä on tällainen juomanappula? Ei kun valo. Ei kun se lämmittää tän. Lämmittää tai jäähdyttää. Aivan. Mä ajattelin, että siitä saa lentoemännän kutsuttua, mutta se olikin automatic. Ja nyt voidaan sitten hypätä tonne kuskin paikalle. Katsotaan miltä siellä näyttää. Sähköt kotiin fossiilisilla ei paljon lämmitä, paitsi ilmastoa. Scanofficen aurinkopaneelit lämmittää mieltä ja lompakkoa. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Kaksivärinen maalaus, joka maksaa enemmän kuin Citroen EC3. No niin, nyt ollaan sitten täällä kuljettajan paikalla. Yksi tää käynnissä on. Nautitaan tästä pehmeästä kyydistä ja hudista. Tämähän on onneksi aika tutun näköinen tää käyttöliittymä, eli tää on ihan niinku Mercedesen MBUX, se nyt oli toi nimeltään. Ja kyllä vähän tuntuu sille, että tää ei ole niinku, nyt mä en ole ehkä ihan siinä omassa genreessä nyt, että vähän on sellainen olo, että olisi pikkusen väärällä alueella. Jotenkin on nyt tosi varovainen tämän auton kanssa. Ehkä hauskinta tässä oli se, että kun yleensähän nämä koeajoautot pitää palauttaa pestynä ja imuroituna, niin nyt erityisesti mainittiin, että älä pese autoa. He pesee auton. Tämä maalipinta siis pelkästään, niin täällä oli 23 000 euroa toi maalipinta. Perusväri on 0 euroa, mutta sitten jos haluaa tällaisen kaksivärisen, siinä on ilmeisesti aika monta kerrosta lakkaa päällä, niin siitä joutuu sitten vähän maksamaan. Olisi kyllä kauheata, jos ajaisi heti ekas risteyksessä kolari. Ei, kyllä me selvittiin eka risteys. Ottaa vähän tuuletusta tuolta penkkiin, ettei ala hiostamaan toi nappanahka. On kyllä pehmeät kyytiä. Tässä penkissä on muuten tällainen hauska ominaisuus, että aina kun tullaan kurviin, niin se tiukentaa tämän ulkokurvin puoleista sivutukea. En tiedä sitten, että onko tämän auton kyydissä olijat niin heikko vatsalihaksisia, että pitää vähän jeesata tossa
vähän kun tulee vähän kiihtyvyyttä johonkin suuntaan, niin heti toi sivutuki tuolta vähän tulee auttamaan. Ihan kivasti menee näistä möykyistä kiinni. Jää vähän tolleen keinumaan pehmeästi. Katsotaan, täältä piti löytyä joku ihan oma tällainen Maybach. Tää oli tää Maybach-asetus, ajomoodi, niin on maksimoitu mukavuus. No tietysti kun nyt on täyssähköauto, niin kuinka paljon tällainen huippuluksus sähköauto sitten kuluttaa, niin sehän me sitten nähdään tuossa parin päivän päästä, kun on ajeltu pari päivää tällaista kaupunkilähiliikenneajoa, että nyt ei päästä mitään matka-ajoa tekemään, mutta ja tehoa tuntuu riittävän. Tässä olikohan se nyt 480 kilowattia ja jotain 900 newtonmetriä vääntö, eli joku verran enemmän. Olisiko 40 kilowattia enemmän kuin tuossa EQS 580, eli vähän vielä on otettu irti näistä sähkömoottoreista. Ja akkua on 118 kilowattituntia. Eli suurin akku, mitä näihin nyt saa EQS-mersuihin. Mutta tietysti niin kuin mun kannalta mukavaa, että tämä on hyvin tällainen tuttu tämä käyttöliittymä. Että tässä ei ole nyt lähdetty kokonaan tekemään kaikkea uudestaan, vaan käytetty pitkälti näitä Mercedesin osia, mutta sitten vähän parannettu ja käytetty vielä laadukkaampia materiaaleja ja vähän tuotu lisäfeatureita. Mutta tässä on nyt ihan jänniä vieraitakin tulossa. Mä itse asiassa tänään on menossa hakemaan tähän kyytiin oikeana sellaisen henkilön, joka voisi hankkiakin tällaisen auton. Et on niin sanotusti pinkka kunnossa ja osaisi kyllä varmasti arvostaa tällaista miellyttävää luksuskyytiä. Hänellä itsellä ei ole enää ajokorttiakaan, niin tämä voisi olla todella hyvä vaihtoehto, mutta tarvitsisi sitten sen kuljettajakin palkata tietysti. Ja huomenna on sitten toinen jännittävä mysteerihenkilöksikin voisi ehkä sanoa, koska silloin on tulossa sellainen, voisi sanoa ehkä kollegaksikin, mutta semmoinen henkilö, joka ei oikeastaan ole tullut julkisuuteen, vaikka kuitenkin on erittäin aktiivinen autopuolella, niin saadaan sitten mysteerihenkilö tuonne takapenkille. Ehkä katsotaan sitten millaista juttua sieltä tulee, mutta juttua varmasti tulee, nimittäin voisi sanoa myöskin, että mysteerihenkilö niin on Suomen niin kuin nopea puheisin autotubettaja, pystyy varmaan sanoa sekunnissa 7 sanaa, oikein innostuu jostain aiheesta, niin jaha, no nyt täällä alkaa kohta pelti kolisee, kun ajetaan kilpaa näköjään Kehä kolmosella. No onneksi meillä ei ole nyt kiire tässä mihinkään. Ollaan ihan hyvin aikataulussa. Ja ensimetrit on kyllä todella hiljaiset ja miellyttävät, että on toi niinku toi kavala maailma semmoisen muutaman askeleen kauempana tässä autossa kuin muissa tämän kokoluokan sähköautoissa. Että kyllä tämä aika hiljasta ja pehmeitä tämä kyyti on. Ja vaikka tässä on tehoa ja vääntöä, niin ei tämä kyllä silti niin kuin tunnu siltä, että tekisi mieli kauheasti kaahailla. Että tämä on tosi lepposan tuntuinen kaveri tämä Maybach. Ja sellainen täytyy vielä tässä mainita, että meillä on nyt ilo ja kunnia olla ensimmäisenä Suomessa koeajamassa tätä autoa. Että pääsette nyt ihan tuoreeltaan näkemään ja fiilistelee tätä Maybachin kyytiä ja laatua. Ai, mukavaa ja lopulta. Nämä on kyllä huvittavat nämä istuimen sivutuet, kun nämä elää niin kuin ihan omaa elämäänsä täällä. On kyllä vaivatonta. Eikä niin kuin melutaso ei nouse yhtään, vaikka vauhti nousi nyt 100-seen. Ei mitään huomannut. Sitten jos nopeasti vielä puhutaan tästä hinnasta, niin tämähän on tällaiseksi luksusautoksi niin, ja Maybachiksi todella edullinen, koska tämä on sähköauto ja tästä puuttuu se autovero. Niin tämän hinta taisi olla siinä
olisiko ollut karvan alle 200 000 euroa. Ja silloinkin on jo aika hyvät varusteet. No nyt tähän on sitten vielä otettu just tää 2-värinen maali ja vähän muuta lisäherkkuu tähän, niin kuin toi kylmälaatikko tonne champanjalle ja muuta niskan lämmitystä ja sellaista, niin tässä on sitten, taisi olla 60 000 varusteet, että 260 000 taisi olla tämän auton hinta. 259 000. Mutta jos se vertaa, että hankkii polttomoottorisen vastaavan, niin silloinhan pelkästään ihan Mercedes GLS taisi lähteä yli 300 000 ja siihen sitten varusteet päälle. Niin äkkiä ollakin niinku 200 000 halvempia kuin se polttomoottori vastaava auto. Ja tässä on kuitenkin kyllä mun enemmän suorituskykyä, varmasti enemmän mukavuuttakin, koska tää on kyllä hiljaisempi auto. Mut hei, käy nyt kommentoimassa, mitä mieltä sä oot. Tarviiko kukaan tällaisia autoja? Voisiko olla ehkä jopa Kovanen tai joku tällainen taksipalvelu, joka voisi tarjota asiakkaille tällaista luksusautoa? Mitä mieltä oot Maybachista? Miltä näyttää näin ensipurasulta? Ja käy kommentoimassa ja käy tykkäämässä ja tilaamassa kanava, koska nyt just sen takia tämäkin auto saatiin ensimmäisenä Suomessa, koska on riittävästi tilaajia. Niin mitä enemmän on tilaajia, sitä parempia autoja me saadaan tänne kanavalle ja sitä nopeammin me saadaan ne tänne kanavalle, kun näyttää hyvät statsit, niin silloin maahantuojatkin tykkää. Ei muuta kuin palataan jatkokoeajoihin pian. Pöi pöi! Sä näytät kyllä niinku viihtyvän täällä hyvin. Joo. Ei, tää on mukaan hyvä auto. Mutta ollekseni on Mersun, mitä nyt saa luksusversio, niin sitten se on vaatimaton jollakin tavalla. Niin. Se ei ole pröystelevä ollenkaan. Niin kuin, jos maksaa, niin mitä se maksaa? 250 000. No se ei ole niin paljon.